nolla, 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 yksi. Tekniikan maailmat, ole hiljaa. Tekniikan maailmat, ole hiljaa. Tekniikan maailmat, siis kuolehan, kuinka niin uinut kissa. Ai ai, niin tuo kissa. Ole hiljaa. Tekniikan maailmat, ole hiljaa. Koskettele vaikka sormenpäätäsi. Koskettele vaikka pikkuvarvastasi. Koskettele vaikka voi olla niin paha ja raskas. Sinä olit kuin ketterä sokerin pala. Ole hiljaa. Koskettele vaikka ihan hiljaa. Nolla. Nolla, nolla, nolla. Nolla, nolla, nolla. Nolla, nolla, kaksi. Oi kuolema, minä rakastan sinua. Oi kuolema, aion käyttää sinun tekniikkaa. Ihmeiden päällä, järvien päällä. Aion tappaa sinut, ettei kenenkään tarvitsisi tappaa sinua enää. Aion asetella pääni sinun loputtomassa meressä kelluvaan syliisi, jossa ei ole vastusta, jossa mikään ei ota minua vastaan, paitsi järkähtämätön laki. Mutta etkö sitten rakastanut häntä, mit äänekästä meteliä tämä? Aion asetella pääni, kuten kuka tahansa, sinun sylisi huppuun, uneksi, uneni, ihmeen tammi, kuten kuka tahansa. Minä koskettelen sinua surkastumisellani, sillä, mikä minun olemisessani on kuolemaa. Minä lasken eteesi sen, mikä minussa vielä elää. Lasken eteesi päivä päivältä rypistyvän, päivä päivältä itseensä romahtavamman, päivä päivältä lasken eteesi vajavaisuuteni, jotta saisin kosketella. Oi, oi. Miss ympärilles tunkeilevat joukot, mitä hyödyttäisi hänen rohkeutensa. Nolla, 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 kolme. Oi kuolema, minä tapan sinut ja lähden täältä oma pikkupuhelin vasemmassa taskussani. Rooman ilot, Roomassa ihmeellä paavin 50-vuotinen olo, Roomassa helmik. Minä lähden täältä, oma isohko, vanhanaikainen ja huono matkapuhelin oikeassa taskussani. Mutta hintti tuli yhä kovemmaksi, lounahalle kello, hovin kutsuu pian. Lähden täältä, sillä viestini ovat pelkkää virhettä ja sekasotkua. Ja sinä huono, vanhanaikainen matkapuhelin. Ja sinä kuolema, sinä vanhanaikainen, sinä huono, sinä kuolema. Alamaisen lempi, kiitos, esirukous. Aion tappaa sinut ja minä lähden täältä, tämä jättimäinen halko syvällä taskussani. Ja vedän pienen vaaleanpunaisen puhelimen taskustani. Ja vedän jalopuujäljitelmä kuoriin sullotun arkaisen hirviön taskustani. Mutta riikinkukko kasvamistaan kasvoi, ketä sinä sillä olet pelotellut. Siihen tuntemattomat ihmiset kuiskivat muuttolaatikkojensa seasta uusista osoitteista. Siihen tuntemattomat muuttolaitteet karjahtelevat yhä uusia osoitetietoja koskevia vaatimuksiaan. Kuule! Kuule, kuule, istu, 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 minä veisaan viisi teidän taiteestanne. Minä istun joka suuntaan sojottavan tekniikkani keskellä, loputtoman meren keskellä, loputtomassa avaruudessa, ja aurinko paistaa. Nolla, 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 nolla,
4. Olen keskellä muuttoa, kuten kuka tahansa, kaiken aikaa, aurinko paistaa. Vedän kaikki puhelimeni samanaikaisesti esille, ne laulavat öiden välisessä hiljaisuudessa. Niitä minä olen aina rakastanut, virren loputtua tuli loma-aika. Ole hiljaa, aurinko paistaa. Minä istun yön suuressa muuttolaatikossa, pimeän lohkareet piirittävät minua, vedän taskustani yhä uusia, erivärisiä, erikokoisia ja sisäkkäin meneviä puhelimia. Minä vedän taskustani käärmeen, kuten kuka tahansa. Sillä on suuret vanhanaikaiset näppäimet, sillä on kaiutin täynnä halvaannuttavaa myrkkyä, ole hiljaa, aurinko paistaa. Aion kuiskata sen kitaan. Hyvä Herra, minä tiedän uutisia, sillä totisesti sanon minä teille. Minä tapan sinut nyt kuolema. Tämän tekniikan keskellä muuttoa kahden osoitteen yön ja yön välissä. Millä oikeudella sinä käsket täällä? Minä muutan juuri nyt. Kuten kuka tahansa, kaiken aikaa juuri nyt. Minulla on uusi sydän ja minä matkustan kohti kokonaan toista juttua. Joka kyllä muuten käyttäytyykin hyvin, sano, Brutus hyvä, voitko nähdä kasvos? 0000 0005 Minulla on uusi sydän, jota sinä et voi koskettaa. Se läpättää kuin pieni eläin. Minä otan sen uuden sydämen suuhuni ja maiskutan. Ai ai, niin tuo kissa! Minä koskettelen sitä uutta kielelläni ja maiskutan. Ihmeiden päällä, järvien päällä! Oi pieni kieleni, jota rakastan. Oi pieni kieleni, jolla maiskutan. Oi pieni kieleni, kuin paahtoleivällinen viikuna hilloa. Oi pieni kieleni, joka sanoo, minä rakastan sinua nyt. Minä tunnen sillä uudella sydämelläni nyt. Se läpättää. Minä istun täällä yön suuressa muuttolaatikossa nyt. Ja tunnen järkytystä ja suurta surua, koska sinua ei enää ole kuolema. Mutta Timo Parkaa minä surkuttelen, karja oli myyty ennen päivällistä. Ole hiljaa. Oi kuolema, minä hoen. Oi kuolema, sinä et kuole. Meiltä molemmilta ottaa sateen suojan. Sinun rajasi vain muuttuvat, sillä sinun lakisi on tehokas. Sillä sinun lakisi on tehokas. Sillä lakisi on yhä lähempänä ihmistä. Sillä sinun lakisi on tehokas, sillä sinun lakisi mukautuu, sillä sinun lakisi laulu koskettaa ihmistä, sillä sinun lakisi koskee ihmistä, joka herää. Häntä kummaksutti kaikki, mitä näki. Oi, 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 nolla, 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 nolla. 006. Oi elämä, sinä olet minun uusi juttuni. Minä herätän sinut henkiin käyttämällä tekniikkaa. Oi elämä, herätän sinut henkiin yhä uudelleen, jotta sinusta ei lopulta tarvitsisi välittää. Minä tallennan sinut. Minä matkustan syntymäpäivääni pakoon. Minä tiedän, minä rukoilen sinun puolestasi. Minä vietin osan lapsuudestani Oulussa. Minä en saattanut olla naurahtamatta, jotta sinusta ei lopulta. Oi elämä, minä joukkopahoinpitelen sinut näiden muuttolaatikkojen keskellä, jotta voisit todella elää muuttolaatikkojen keskellä. Minä kaasuhyökkään kimppuusi näiden muuttolaatikkojen keskellä, jotta voisit todella elää muuttolaatikkojen keskellä. Oi elämä, minä olen tuonut sinulle kukkia, sillä kukat ovat sinun ominta juttuasi. Minä tallennan sinut nyt, kun sinä katselet kukkia, jotta voisin joukkopahoinpidellä sinut uudelleen.
runo lausuu ensin pienen arvostelun. Täältä meidän täytyy mennä kyökin kautta. Nolla. Nolla, nolla, nolla. Nolla, nolla, nolla. Nolla, nolla, seitsemän. Oi elämä, taas ja taas. Miksi sinä pidät minusta? Mitä sinä tunnistat minussa näiden muuttolaatikkojen keskellä? Oi elämä, miksi juuri minä olen suosikkisi tämän kaiken keskellä? Katso, minä olen tuonut sinulle kukkia. Näen minä uneksin tulevan unelma kuin teräslepikko. Sano, mistä kukistani sinä pidät eniten? Sano, mistä kukkayhdistelmistäni sinä pidät eniten? Sano, miksi et sano mitään saavutuksistani näiden muuttolaatikkojen keskellä? Tämä kyllä päättyy ilman sielun hukkaa. Minä olin vähän aikaa auttamassa. Minä olen elänyt. Sanon, minä olen joukkopahoinpidellyt näiden muuttolaatikkojen keskellä. Olen miltei kuollut näiden muuttolaatikkojen keskellä. Kuuntele tarkkaan. Eihän taiteilija saanut olla lämmin, mutta eikö saisi mitä muuta olla? Minä olen miltei kuollut. Tuuti, tuuti lasta, vaikka tuonelasta, joku oikku, joku päähänpisto ehkä. Kuten kuka tahansa, kaiken aikaa. Nolla, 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 kahdeksan. Naisiakin olen saanut listalleni, kenties usein olet ajatellut samaa. Oi, oi kuolema, haluan jakaa sinut parhaiden ystävieni kanssa. Kuvanlaatusi on ollut viime aikoina heikko. Mitä kuningatar, mitä minä olen teidän rinnallanne? Minä toistan, sinun kuvanlaatusi on heikko. Minä olen nähnyt hänet Helsingissä, hän ällisteli koko sotajoukko. Minä tapan sinut vaikka siksi. Sinä vuodat rajauksesi yli, vuodat suoraan parhaille ystävilleni. Olen tähän mennessä jakanut 7,1 miljardia sinusta otettua kuvaa parhaille ystävilleni. Ja sitten vanhana, kun olen jo niin lähellä, että voi vaikka huutaa. Vanhana, kun olen jo selvinnyt kaikesta hengissä. Mitä suvaitsette, armas kuningatar? Hänhän kuoli 2 vuotta takaperin. Ja voin nauraa sinulle. Vanhana, kun sinulle nauraminen on uusi juttuni. Kun nauru on pieni läpättävä eläin suussani. Ja minä maiskutan. Mutta ilma oli silloin vielä kaunis, vaikka sian ihraa tuolle emännälle. Vanhana, kun minulla ei ole enää kuin sinut. Ja minä maiskutan. Kun olen jo niin lähellä, että voi vaikka huutaa, minä maiskutan. Opettelen vihdoin nauramaan ja matkustelen ja jumppailen ja kuolen ja minä maiskutan. Kun minulla on vihdoin aikaa katsella ottamiani 7,1. Hyvää iltaa! Hyvää iltaa, neiti Fanni! Miljardia kuvaa. Minä syön sinun kuviasi, kuolema. Hänen päänsä painui alas rintaa vasten. Beatrice ylös katsoi häneen minä. Minä syön peiliä, se repii huuliani ja minä maiskutan. Minä syön peiliä, se silpoo aivojani ja minä maiskutan. Olen koonnut 712 parasta ystävääni yhteen pieneen laatikkoon. Siellä he leikkivät tätä samaa leikkiä, sanon, parhaat ystäväni ovat unieni hirviöitä. Pirkko tulee juosten sisään paljain jaloin. Laskee polvillensa tuvan oven eteen. Parhaat heistä ovat todellisia kuvitelmia. Heilauta laatikkoa, niin 712 laatikkoa heilahtaa yön ja yön välissä. Aurinko paistaa. Nolla. Nolla, nolla, nolla. Nolla, nolla, nolla. Nolla, nolla, yhdeksän. Haluan,
että kuolema jaetaan 712 yhtä suureen osaan. Haluan, että kuoleman suhteen vallitsee tästä lähtien edes muodollinen edustus. Haluan, että edes joka 10 miljoonas ihminen saa oman osansa kuolemaa. Haluan, että mahdollisimman moni on paikalla, kun elämää jaetaan. Minä sanon, te olette jokainen täällä nyt. Juur ajoin luokses tulla, armas kulta veli, ota maani, minä otan onnen. Minä sanon, kaikki täällä kuuluvat parhaimpiin ystäviini nyt. Minun parhaat ystäväni ovat täällä nyt ja monistuvat ajassa nyt ja monistavat merkitystään nyt ja edustavat maailmaa nyt. Mit äänekästä meteliä tämä, minä ylenkatsoin heitä jok ikistä. Esimerkiksi sinä siinä, joka olet todellinen kuvitelma. On niin kuin päivä olisi vienyt, hänellä oli niin ihanat tunnelmat. Oi ethän sä uurastukseni uinaillut et, oi ethän sä jääksi mun uneksivan kuoles, mutta miksi sä uinuit mutta pois? Esimerkiksi sinä siinä, joka olet parempi kuin tuo toinen. Sinä siinä, joka kuulut parhaimpiin ystäviini, sinä siinä, olet siinä nyt. Kuuntele, kun minä sanon, minä olen elänyt. Minä olen paraikaa kotiin menossa, minä tahdon sovittaa kaiken entisen. Minä itse tiedän, minä katson tarpeettomaksi lisätä, minä vain laskettelin kirjan mukaan. Minä olen itse aina ennen ollut väkeni etupäässä työtä tekemässä. Kuuntele, kun minä sanon, minä olen käyttänyt tekniikkaa. Minä tallennan sen, hänen ylpeytensä, kuinka saatoin olla sitä näkemättä, ja aurinko paistaa. Minä todistan sen, hauska tutustua teitä, sanoo Friedrich. Hämäräiset pilvet taivaan korkeudessa, ja aurinko paistaa. Kaikki täällä kuuluvat parhaimpiin ystäviini, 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 kaikki täällä kuuluvat parhaimpiin ystäviini. Sinä siinä, minä käytän sinun tekniikkaa. Oloista fies olen luostari, unia ja unelmia, ole hiljaa. Sinä siinä, minä käytän sinun tekniikkaa. 4. vuorokausi oli kulumassa, palautettu Briseis et itkee Patroklosta. Ole hiljaa. Minä asettelen itseäni sinun näppäimillesi, minä koskettelen sinun kosketteluasi, sillä sinun näppäimilläsi on rajat. Sillä sinun näppäimesi ovat herkkiä, sinun näppäimesi rajat ovat herkkiä. Lapsi kuoli heti syntymisen jälkeen, terve miestä sinä Rajamäen Mikko, kuin laki, joka ei kuuntele. Sillä sinun näppäimesi rajojen ulkopuolella, sillä sinun näppäimesi yhä pakenevien kirjainten, minä rakastan sinua laki. Sillä sinun näppäimesi yhä muuttuvien järjestysten, yhä uusiutuvien aakkostojen liukuvien rajojen, sillä sinun näppäimesi liukuvien rajojen ulkopuolella, minä aion ottaa sinusta valokuvia ja aion julkaista ne. Miksi sinä et ota minusta valokuvia ja julkaise niitä? Minä olen tuonut sinun saavutuksieni ja kappaleen elämää. Miksi et sano julkisesti mitään saavutuksestani ja kappaleista elämää? Katso, minä muistan maan, minä ymmärrän. Minä olen tuonut sulle kukkia, ole hiljaa. Katso, sehän onkin herra Phelps kansliasta. Lounahalle kello hovin kutsuu pian. Minä käytän sinun tekniikkaa, ole hiljaa. Oi kuolema, minä tapan sinut nyt. Oi elämä, minä herätän sinut henkiin nyt. Minä syön sinun kuviasi, elämä. Minä syön peiliä, se repii nieluani ja minä maiskutan. Minä syön peiliä, silpoo kieltäni ja minä maiskutan. Sano, mistä sanoistani sinä pidät eniten? Sano, mistä sanayhdistelmistäni sinä pidät eniten? Osaan esimerkiksi sanoa, usvat pahaks silloin elävät mulle. Ihana lienet muille silloin, ihana olet mulle. Poikani rakas puhtoinen, tunnelma on kevyt ja rauhainen. Ulkona uurastuksella usvat ne kuole. Aurinko paistaa. Osaan esimerkiksi sanoa, 4. yli, sanoi Scrooge lukien, eipä siinä ole paljon kertomista, ole hiljaa. Minä käytän sinun tekniikkaa, mutta olisiko siinä mitään pahaa, eikö kukin saanut tehdä mitä tahtoi, ole hiljaa. Sinä olet 1/7 osa, myöskin minä olen tehnyt tuhmuuksia, sinä olet minun hyvä enkelini, ole hiljaa. Kuuntele, kun minä sanon sinulle nyt, minä olen elänyt, minä olen elänyt,
Minä olen käyttänyt sinun tekniikkaa ole hiljaa. Minä olen käyttänyt sinun tekniikkaa ole hiljaa. Ekniikan maailmat, ekniikan maailmat, ekniikan maailmat, ekniikan maailmat. Ekniikan maailmat, ekniikan maailmat, ekniikan maailmat, ekniikan maailmat. Nyt. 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 Ekniikan maailmat, ekniikan maailmat, ekniikan maailmat, ekniikan maailmat. Kuule, kuule, kuule. Istu, istu, istu. Minä veisaan 5 teidän taiteestanne. Nyt. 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 Nyt.